Tehdään tämmönen pikainen ruokapäivitys. Ajattelin mennä tänään, mistä aita on matali. Aurinko saa lattia. Ja raejuusto. Lämmin kana. 599. Ei ole tarjouksessa. Silti se ei ole paha hinta. Tähän riittää 8 päivää syömistä. Saisi vaan auki. Ei täällä ole mikään yhden käden juttu. Tää ei ollut kovin viisasta. Pistä kameraa minkä. On se ainakin paistunut. Paikutellut vähän liian hyväksikin varmaan. Ja kolalla huhdellaan kana alas tietysti. Suklaalevy ei ole tavallaan jälkiruokaa, siitä tehdään joku videonpätkä. Koitetaan, jos onnistuu semmoinen hieno juttu. Joskus. Jos muista. Tämä on selkä erilais nyt tämä kaveri. Tuo vähän hankala tapaus, se on jäi heti siipikäteen. No. Me nautitaan siivet ensin. Maistetaan, millaista se K-kaupa. Herkkukana on. Jaha. Kyllä se hyvä on. Sopivan kosteena. Vähän salattiin joukkoon. Noin. Täytyy saada vähän sihautettu. Se yleensä aukeaa helposti, kun peukalla painaa tuosta lommolle. Noin. Sanotaan kyllä, että saisi suoraan purkista juoda, kun tuossa purkin päällä on kaikki pöpöt. YouTubessa on semmoinen video, kun hiiret juoksee varastoissa siellä nyt päällä. Saattaa jopa kakkakin tulla. Mut semmoista. Tsemppiä. Ja hyvää ruokahalua kaikille.